kuntosalit, vaikka ne ovatkin terveyden ja itsensä kehittämisen paikkoja, kohtaavat haasteita, jotka usein jäävät jäseniltä näkymättömiksi, mutta vaikuttavat suoraan niiden toimintaan. Monet kuntosalit ovat yhä riippuvaisia Excel-taulukoista, paperisista rekistereistä tai erillisistä järjestelmistä. Tämä aiheuttaa epäjärjestystä, jäsenrekisterin päivitykset jäävät tekemättä, maksuihin tulee virheitä ja sisäänpääsyn valvonta puuttuu. Jäsen, joka ei näe tuloksia tai kokee palvelun persoonattomaksi, lopettaa käymisen. Työkalujen puute edistymisen mittaamiseen, älykkäiden harjoitusohjelmien laatimiseen tai muistutusten lähettämiseen vaikuttaa suoraan jäsenen jatkamiseen. Nykyaikainen kuntosali ei ole enää pelkkiä painoja ja juoksumattoja. Nykyään yhdistetään lähi- ja etätreenit, lisäravinteiden myynti, myymälän hallinta, tilojen vuokraus ja live-tunnit. Ilman integroitua järjestelmää jokainen osa-alue hoidetaan erikseen, mikä aiheuttaa kustannuksia ja ajanhukkaa. Kuntosalit keräävät arvokasta tietoa, käyntikerrat, harjoitusohjelmat, fyysiset tulokset, mieltymykset, kulutustottumukset. Kuitenkin suurta osaa näistä tiedoista ei hyödynnetä jäsenen kokemuksen parantamiseen eikä liiketoiminnan tehostamiseen. Jäsenet ovat jo tottuneet sujuviin digitaalisiin kokemuksiin pankeissa, ruoan tilaus- tai suoratoistosovelluksissa, mutta kuntosalilla he kohtaavat usein hitaita, manuaalisia ja vähän houkuttelevia prosesseja. Tämä aiheuttaa kuilun asiakkaan odotusten ja todellisuuden välillä. Gymmaster syntyy tarpeesta tarjota kokonaisvaltainen ratkaisu kuntosalien hallintaan, palvellen sekä ylläpitäjiä että käyttäjiä ja jäseniä. Lähes vuosikymmenen ajan tehtiin yksityiskohtaisia kartoituksia kuntosalien toiminnasta. Nämä tutkimukset mahdollistivat yleisten puutteiden tunnistamisen ja niiden pohjalta suunniteltiin kattavan hallintajärjestelmän rakenne. Tässä tilanteessa yrityksemme päätti ottaa seuraavan askeleen, kehittää Gymmasterin. Tätä varten syntyy ainutlaatuinen mahdollisuus tehdä yhteistyötä Henry-projektin kanssa, joka on Akademia Henryn ohjelma, johon osallistuvat heidän parhaat valmistuneensa, valittuna kunkin projektin vaatimusten mukaisesti. Aluksi se, jolla oli tieto, omasi vallan, ymmärtäen vallan kyvyksi tehdä päätöksiä. Ajan myötä tuo valta siirtyy sille, joka sai tiedon nopeammin, mikä toi mukanaan tarpeen paitsi päästä käsiksi dataan, myös omata laskentatehoa sen käsittelyyn. Tänään, tekoälyn aikakaudella, paradigma muuttuu jälleen. Tietoon pääsy, nopea käsittely ja älykäs datan analysointi yhdistyvät. Tämä mahdollistaa nopeiden päätösten tekemisen ennennäkemättömällä tavalla, sillä tekoäly muuttaa tietopohjansa avulla nämä päätökset toiminnaksi. Ilman sen pidempiä puheita esittelen teille Gymmasterin. Gymmaster on rakennettu modernilla teknologiakokonaisuudella, joka takaa nopeuden, turvallisuuden ja skaalautuvuuden. Yhdistämme Next.js-IN, TypeScriptin ja Tailwindin parhaan visuaalisen kokemuksen saavuttamiseksi sekä Supabasen ja PostgreSQL-mitten reaaliaikaiseen datan hallintaan. Stripe ja NextAuth yksinkertaistavat maksut ja kirjautumiset, kun taas IndexedDB mahdollistaa käytön myös ilman verkkoyhteyttä, ja Pythonin, Scikit-learnin, TensorFlown ja Pandasin ansiosta vahvistamme alustaa tekoälyllä, joka on sovellettu kuntosalin hallintaan. Gymmasterilla työskentelemme sen eteen, että jäsenen kokemus olisi yksinkertainen ja houkutteleva. Ensimmäisestä kirjautumisesta alkaen monivuokraajakirjautuminen mahdollistaa jokaiselle salille oman räätälöidyn sisäänpääsyn. Jäsenen hallintapaneelissa voi nähdä omat harjoitusohjelmat, maksaa jäsenmaksun Stripen kautta, luoda henkilökohtaisen ruokavalion ja tarkastella omaa terveyskorttia samassa paikassa. Olemme myös parantaneet käyttäjäkokemuksia, suuri pyöreä profiilikuva ja tervetulonäyttö QR-koodin skannauksen jälkeen. Kaikki on suunniteltu niin, että järjestelmä olisi intuitiivinen,
helpoiten saavutettava ja nykyaikainen sekä verkossa että mobiilissa. Gymmasterin avulla kirjaudut sisään helposti ja turvallisesti puhelimellasi tai tietokoneellasi. Saat saman saumattoman ja yhtenäisen käyttökokemuksen kaikilla laitteillasi, olipa kyseessä tietokone, tabletti tai älypuhelin, jotta voit hallita kuntosaliasi tehokkaasti ja joustavasti missä ja milloin tahansa. Gymmaster tarjoaa kattavan käyttökokemuksen sekä ylläpitäjille että jäsenille. Ylläpitäjän hallintapaneelista pääset käsiksi keskeisiin mittareihin, läsnäolotietoihin, harjoitusohjelmiin, laitteiden tilaan ja talousraportteihin. Kaikki yhdessä paikassa, jotta voit tehdä parempia päätöksiä. Jäsenen hallintapaneelissa jokainen käyttäjä löytää oman henkilökohtaisen harjoitusohjelmansa, ruokavalionsa, fyysisen kehityksensä, ilmoitukset sekä mahdollisuuden hallita maksujaan. 2 erilaista versiota, jotka on integroitu samaan järjestelmään. Backend on se moottori, joka saa Gymmatin toimimaan. Käytämme monivuokraaja-arkkitehtuuria. Näin mahdollistamme sen, että jokaisella salilla on oma tietokanta ja käytämme samaa koodia. Olemme toteuttaneet turvalliset päätepisteet harjoituksille, valmentajille, terveystiedoille ja jäsenmaksuille. Olemme jopa integroineet Stripen, jotta maksut voidaan hoitaa verkossa. Yhdistimme järjestelmän pilveen ja Cloudinaryin valokuvien ja asiakirjojen tallentamista varten ja käytimme Swaggeria dokumentoidaksemme koko backendin. Tavoitteenamme on taata turvallisuus, skaalautuvuus ja tehokkuus tuhansille käyttäjille samanaikaisesti. Gymmasterin avulla jokainen jäsen saa todellisen asiantuntijan ohjausta, jota tukee tekoäly. Mobiililaitteellaan käyttäjä voi valita harjoitusrutiinin oman tavoitteensa, tasonsa ja käytettävissä olevien päivien mukaan ja saa kuukausittaisen suunnitelman, joka on räätälöity hänen elämäntyyliinsä. Samalla älykäs ruokavaliomoduuli ehdottaa kattavan ravintosuunnitelman, joka on järjestetty maanantaista sunnuntaihin, suunniteltu koko kuukaudeksi ja mukautettu käyttäjän tavoitteisiin. Jokaisen suosituksen taustalla on asiantuntijajärjestelmien tietopohja ja jatkuva oppiminen, joka kehittyy jokaisen jäsenen mukana. Näin teknologia muuttuu virtuaaliseksi valmentajaksi ja ravitsemusterapeutiksi, tarjoten ainutlaatuisen palvelun, joka saa sinut tuntemaan olosi tuetuksi jokaisessa askeleessa kohti hyvinvointia. Gymmasterin avulla läsnäolosi kirjataan välittömästi. Skannaa QR-koodi sisään tullessasi ja nauti ainutlaatuisesta ja modernista kokemuksesta. Data Science-alueella muutamme tiedon älykkäiksi päätöksiksi. Luomme räätälöityjä JSON-muotoisia harjoitusrutiineja, jotka on sovitettu jokaisen jäsenen tasoon, tavoitteisiin ja treenipäiviin. Kehitämme mittareita, jotka koskevat läsnäoloa, laite- ja ruokavaliomaksuja ja näytämme ne ylläpitäjän hallintapaneelissa. Käytämme tekoäly- ja koneoppimismalleja ennustamaan laitteiden vikoja, jäsenten lopettamisia ja tuloennusteita. Työmme varmistaa, että Gymmaster ei ainoastaan hallinnoi, vaan myös oppii ja kehittyy jokaisen kuntosalin mukana. Gymmasterin avulla jäsenmaksun maksaminen on yhtä helppoa kuin treenaaminen. Henkilökohtaisesta valikostasi järjestelmä näyttää jäsenmaksusi tilan ja yhdellä klikkauksella pääset turvalliseen maksuun Stripesin kautta syöttämällä korttitietosi ja vahvistamalla maksun välittömästi, kaikki sekunneissa, kansainvälisellä tuella ja huippuluokan turvallisuudella. Mutta emme jää vain digitaaliseen vaihtoehtoon, vaan voit myös maksaa käteisellä, jotta jokainen jäsen voi valita sen maksutavan, joka parhaiten sopii omaan tyyliinsä. Tällä kaksoisvaihtoehdolla takaamme mukavuuden, luottamuksen ja joustavuuden jokaisessa maksussa, koska aikasi ja kokemuksesi ovat yhtä arvokkaita kuin treenisi. Gymmaster-teknologia, joka on tukenasi jopa jäsenmaksusi hallinnassa,
Gymmasterin avulla jokaisella ylläpitäjällä on täysi hallinta kuntosalinsa yli, käyttäjien ja roolien hallinta, yleispaneeli, läsnäolon seuranta, harjoitus- ja ruokavalio-ohjelmat, maksut, laitteet, raportit ja jopa älykkäät mittarit strategisten päätösten tueksi. Kaikki yhdessä järjestelmässä. Samalla jäsenet nauttivat ainutlaatuisesta kokemuksesta. Moderni käyttäjäpaneeli ja yksilölliset harjoitusohjelmat, ravitsemussuunnitelmat, läsnäolokirjaukset, fyysisen kehityksen seuranta, muistutukset sekä asennettava sovellus offline-tilalla. Heillä on jopa oma terveyskorttinsa ja tilitietonsa aina saatavilla. Gymmaster ei ole pelkkä ohjelmisto, vaan kumppani, joka yhdistää ylläpitäjät ja jäsenet kattavalla, yksinkertaisella ja tehokkaalla alustalla. No, arvostan todella paljon mahdollisuutta tehdä yhteistyötä erinomaisten kehittäjien kanssa kauniissa ympäristössä. Olen todella kiitollinen siitä, että sain mahdollisuuden olla mukana tässä projektissa. No niin, terveisiä kaikille ja kiitos paljon. Nimeni on Agustin Malubani, olen kotoisin Rosariosta, Santa Fe maakunnasta. Toivon, että piditte projektista. Suurkiitos Gustavolle siitä, että annoit minulle mahdollisuuden näyttää osaamiseni. No niin, nähdään taas, kiitos paljon. Haluan lähettää terveiset perheelleni Gustavolle ja kaikille Pargaminon ihmisille. Kiitos paljon kaikesta. Jos olet kiinnostunut Gymmaster-palvelun tilaamisesta, kirjoita vain alas kommentteihin sana Gymmaster, niin otamme sinuun yhteyttä. Lopuksi haluan kiittää Akademia Henryä yhteistyöstä yrityksen kanssa Henry Projectin ja heidän erinomaisesti valmistuneiden ammattilaistensa kautta. Haluan laajentaa tämän kiitoksen myös Universidad Tecnológica Nacionalille Facultad Regional Tucumanille, josta valmistuin tietojärjestelmäinsinööriksi sekä yliopistotason järjestelmäanalyytikoksi. Ja lopuksi haluan lähettää terveiset rakkaalle kotikaupungilleni Monterosille, Monterosista maailmalle. Paljon kiitoksia kaikille.